Toinen osa, aineistonhallintasuunnitelman laatiminen. Tällä videolla käytämme aineistonhallintasuunnitelman tekoon Metropolian DMP-tuulipohjaa. DMP-tuulin yleinen englanninkielinen pohja on lähes samanlainen, joten voit hyödyntää tätä videota myös sen täyttöön. Myös muissa suunnitelmapohjissa on yleensä samantyyppiset kysymykset, eli videon vinkit ovat sovellettavissa myös niissä. Aineistonhallintasuunnitelma on elävä dokumentti, jossa kuvailet kuinka hallitset aineistoasi koko hankkeen elinkaaren ajan. Sitä kannattaa ajatella hankkeen käytännöllisenä työkaluna, johon voit kirjata ylös yhdessä sovitut käytännöt sekä arvioida aineistonhallinnan prosessiin liittyviä riskejä. Suunnitelmaa siis saa ja kannattaa päivittää pitkin hanketta. Hankkeen päättyessä aineistonhallintasuunnitelma arkistoidaan Dynastyyn. Tutkimussuunnitelmassa tai hankesuunnitelmassa jo olevia asioita ei kannata kuvata aineistonhallintasuunnitelmassa. Esimerkiksi keruun menetelmät ja analysointimenetelmät kuuluvat tutkimussuunnitelmaan, mutta voit tarvittaessa viitata niihin myös aineistonhallintasuunnitelmassa. Laadi aineistonhallintasuunnitelma aina oman hankkeesi näkökulmasta, älä kopioi esimerkkejä muualta, koska silloin suunnitelmasta ei ole kenellekään mitään iloa. Yleispäteviä ja itsestäänselviä asioita, kuten että hankkeessa noudatetaan hyvää tieteellistä käytäntöä, ei kannata kirjoittaa suunnitelmaan. Pidä suunnitelmasi konkreettisena, jotta siitä on hyötyä. Aineiston yleiskuvaus. Ensimmäisessä kysymyksessä kuvaat, minkälaisia aineistoja hankkeessa suunnitellaan kerättävän tai tuotettavan. Vastaus kannattaa olla joko luettelona tai taulukkomuodossa. Kuvaa aineiston tyyppi, eli onko kyseessä vaikkapa teksti, kuva, video, koodi, mittaus, tilasto tai jokin fyysinen näyte. Kuvaa myös, mistä aineisto on peräisin. Onko kyseessä aiemmin kerätty aineisto, jota käytetään tässä hankkeessa uudelleen, tätä hanketta varten kerätty aineisto vai hankkeessa itse tuotettu aineisto. Kuvaa myös aineiston tiedoston muoto. Tiedoston muoto on tärkeä aineiston saavutettavuuden ja säilyttämisen kannalta, joten suosittelemme yleisten tiedostomuotojen käyttöä. Jos aineiston avaaminen vaatii erityisiä ohjelmistoja tai koodaat ohjelmiston itse, kuvaa myös nämä ohjelmistovaatimukset tässä kohtaa. Jos mahdollista, arvioi kuinka paljon levytilaa aineistosi vie. Mittayksikkönä on esim. Megatavu, gigatavu tai teratavu. Tilan tarve vaikuttaa lähinnä suurilla aineistoilla tallennuspaikan valintaan. Jos aineistosi on pieni tai sisältää lähinnä teksti- tai taulukkomuotoista dataa, voit jättää koko arvion pois. Toinen kysymys koskee aineiston yhtenäisyyttä ja laatua, ja se tähtää siihen, että aineisto säilyy luotettavana ja käyttökelpoisena. Olennaisia pohdittavia kysymyksiä on 2. Ensinnäkin, miten aineiston keruu ja käsittelymenetelmät voivat vaikuttaa aineiston laatuun. Ja toiseksi, miten minimoit aineiston tarkkuuteen ja virheettömyyteen liittyvät riskit. Aineiston laadunhallinnalla on tarkoitus varmistaa, että aineisto ei epähuomiossa muutu ja aineisto pysyy virheettömänä koko elinkaarensa ajan. Laatuongelmia voi syntyä esim. Silloin, kun aineistoa käsitellään teknisesti, jos sitä pitää konvertoida eri tiedostomuotoihin, tai kun aineistoa käsitellään jollain tavalla muuten. Hyviä käytänteitä ovat esimerkiksi äänitettyjen haastattelujen litterointien tarkistuttaminen useammalla henkilöllä, paperiaineistoa digitoitaessa korkean resoluution käyttö. Aina kun tietoja muutetaan, alkuperäisen tiedon säilyminen tulisi varmistaa. Tallenna alkuperäinen aineisto erilleen ennen kuin alat analysoida ja muokata sitä. Jos käsittelyvaiheita on useita, voit ottaa joka vaiheessa kopion, jolloin voit palata aiempaan tiedostokopioon, mikäli teet virheen. Kiinnitä huomiota myös version hallintaan, etteivät eri versiot mene sekaisin. Eettiset periaatteet ja lainsäädäntö. Toinen osio käsittelee aineistoon liittyviä tutkimuseettisiä seikkoja ja lainsäädäntöä. Tätä osiota kannattaa ajatella riskienhallinnan näkökulmasta. Ensimmäisessä kysymyksessä pohdit, mitä eettisiä seikkoja aineistosi hallintaan liittyy ja miten aiot täyttää nämä vaatimukset ja miten noudatat aiheeseen kuuluvaa lainsäädäntöä. Eettiset seikat tulee huomioida koko aineiston elinkaaren ajan. Pohdi esimerkiksi, käsitelläänkö sensitiivistä aineistoa, vaikkapa henkilötietoja tai muuta luottamuksellista tietoa, kuten vaikka liikesalaisuuksia. Entä hyvin arkaluonteista tietoa, kuten erityisiin henkilötietoryhmiin kuuluvia tietoja, esim. Terveystietoja? Miten käsittelet näitä aineistoja? Jos käsittelet henkilötietoja, yksilöi mitä tietoja keräät. Kerro myös, miten suojaat tutkittavan yksityisyyden, esimerkiksi anonymisoimalla tai pseudonymisoimalla.
Kuvaan lisäksi mitään lupia tai suostumuksia tarvitse tutkimuksen toteuttamiseen. Jos tutkimuksen kohteena on ihminen, pohdin myös tarvitaanko eettistä ennakkoarviointia tai tietosuojaa koskevaa vaikutusten arviointia eli DPAa. Entä liittyykö aineistoon muita eettisiä riskejä, esim. Ympäristöön, toislajisiin eliöihin, yhteiskuntaan tai vaikka tekoälyyn liittyen? Toisessa kysymyksessä pohdit aineiston omistajuuteen, tekijänoikeuksiin ja immateriaalioikeuksiin liittyviä asioita. Tärkeitä kysymyksiä ovat, kuka omistaa aineiston, mitä aineiston tekijyydestä on sovittu, mitä aineiston käyttöoikeuksista on sovittu ja liittyykö aineistoon lain suojaamia tekijänoikeuksia tai muita immateriaalioikeuksia. Näiden asioiden on oltava selvät, jotta aineistoa olisi mahdollista jakaa tai jatkokäyttää, joten tässä kohtaa voit varmistaa, että hankkeessa on näistä sovittu. Lähtökohtaisesti Metropoliassa on joko työsopimuksessa tai ennen TKI-hanketta tehty oikeuksien siirtosopimus, jolla aineiston omistajuus on siirretty Metropolialle. Eri organisaatioiden yhteishankkeissa aineiston omistajuudesta ja käyttöoikeuksista sovitaan sopimuksin. Huomaa, että läheskään kaikkien hankkeessa tuotettavien aineistojen osalta teoskynnys ei täyty, eli oikeudet aineistoon perustuvat lähinnä siihen, kenellä on aineistoon pääsy. Hyvän tieteellisen käytännön mukaisesti toisen tekemään aineistoon tulee kuitenkin viitata asianmukaisesti. Suosittelemme sopimaan aineiston tekijyydestä ennen aineiston keruuta, eli keihin aineiston yhteydessä viitataan tekijöinä ja kuka voi antaa luvan aineiston jatkokäyttöön. Myös tutkittaville voi syntyä tekijänoikeuksia aineistoon, jos hankkeessa esimerkiksi kerätään tutkittavien tuottamia piirroksia tai kirjoituksia, jotka ylittävät teoskynnyksen. Muista pyytää tutkittavilta lupa aineiston säilyttämiseen ja jatkokäyttöön.